Let's fuck, boys. Let's fuck. I go. Let's fuck. Mene. Hyvä. Jumalauta! Syötävä! Kyllä! Vittu! Mennäänkö Tarak Village? Joo, mennään. Takasin. Tämä on ollut aina hyvä paikka. Missä se on? Se on takana. Mitä takana? Lähti. Ah, tuolla. Tää on suoraan se multiplayer-mappi tosta MV:stä. Kakkosesta. Tää Village. Missäkäs se on? Se on tossa. Tuolla alhaalla on ainakin yksi äijä. Vittu mikä mulukku. Ahaa. Ei tule. Ai saatana. Ha! Se on downis. Tuu nostaa mut, niin mä tuun tappamaan se, sen. Se kuoli jo. Vittu, mä tuun nostaa sen. Ei varo sieltä, josta on kuulunut. Tää vittua! Ja on tuolla. Se on tuolla. Tulee jostain tuoltakin kahdesta suunnasta. Tuolla on. Ja sitten tää missä mä oon downis on yksi äijä kanssa. Molemmista suunnasta tulee. Toi on downi. Hyvä. Mä kuolin. Aaki kuoli. Jaa, se on siinä ylhäällä näkö. Joo, mä viimeistelin sen, mikä Toni... Se tulee tuossa sua vastaan. Minkä Toni tota ne... Mihin ne tulee? Siis tämän mä oon sama yritän. Merkkasin sen. Nyt se tappaa mut. Joo, se tappaa mut. Team wipe. Hyvä. Harmi vaan tää. Se kerkis tappaa sun. Kulakista. Ei vittuu. Saatana. Vittu mä kuolin tällä. Mä sain toisen tapettua, mut... Sitten ne... Mäkin sain toisen tapettua. Joo. Elikkä... Mäkö on sitten rahankeruu hommis. Joo. Joo. Se mun teammate ei tehnyt mitään. Jaa, se vaan. Kulakki teammate, niin se kuoli heti siinä. Pingakkaa kontrakti toi. Se... Tässä on vähän huonosti... No tuolla on PlayStationin vier... Oho, vittu. Tiedätkö mikä mua vähän ärsyttää tossa kulakissa? No. Et sinne tulee se vitun kyrpä ampuu sieltä. Se... Joo, se on... Mut toisaalta sitten taas... Se ei kestä silloin liika kauan. No niin, pari tonnia sieltä. 1200. Ihan hyvä oli. Hyvä raha se. Oli. Enemy UAV overhead. Niin tietysti. No, mutta on ne pikku luuttikierros tässä. Joo, me vaan tuota niin. Eiks tää yksin luuttaaminen ja rahan kerääminen ole kivaa? Mahtavaa. Tuolla. Tässä on ollut hieno näyttö tuossa sun takana. Okei, kunnon semmonen. Vanha aikana. Oliks ne PC-näytöt 5.4 kuvasuhteen näyttö? Miten se oikein meni? 4.3. NCO located enemy containers holding high value equipment. Secure the contents. Niin oishan tästä tietysti voinut ottaa sen... Sen mikä se nyt oli. Most Wantedinkin. Ei oo. Se, eipä tullu mieleen. Mutta itseasiassa lähistöllä ei ois ollu mitään Post Wanteria edes nyt tässä tarjolla. Niin, joo. Tää ei nyt se ei muut... Joo, ei se ei näytäkään nyt, kun meillä on kontrakti aktiivinen muuten, joo. Mutta mun mielestä mä katoin kyllä, että ei ollu mitään ainakaan. Joo. Sillä on nyt heti ainakaan. Gas closing. Get to the new safe zone. One safe down. Two to go. Oho, siitä on. Siinä oli paljon rahaa. Okei.
Mä voisin noniin, ostaa. Hyvät masset. Yhden sä oot jo ostettu, jos haluat. Joo. Se periaatteessa olisi ehkä kannattavaa. Niin kyllä, ei, mä... jo, ei, ei, mene tonne muuten. Siinä on muuten se seifi kanssa tuossa suunnassa. Niin. Siellä, täällä on muuten laatikoit tuolla alhaallakin. Joo. Älä jää sen vieren. Toisin. Toki se on kaupunkialue, että siellä voi olla porukkaa, mutta... Mä saan nostettua molemmat. Vittu, se lähti se pingaus multa. Se on ihan tässä. Ei, kun se on tossa edessä. Onko se tässä ylhäällä? On varma. Onko se olla puolella? Tuolla se on vissiin. Onko se? Ei ku. On täytyy. Siinä alhaalla. Eiks se no, tuossa. Loistavaa. No niin, hyvä. Sitten meillä mä vähän roppaan suuraan siihen. Meidän pitää muuten lähteä vähän eteenpäin. Tulee kaos. Niin pitää. Ruvetaan harkitsemaan vähän liikkumista. Niin pitää. Käytetään opistetään kautta, olisiko täällä... Ota, oliko se paisteissa nimissä? No se on tää siinä, on... se on vieressä ihan vielä, mutta en mä tiedä kerkeekö se sinne välttämättä. Tuossa on LMG. Ai jaa vittu, siinä olisi saanut munition boxin vittu. Mä ajattelin, että mä ostan sen... Joo, jos sä kerkeet... Aseen. Joo, aseen, joo. Mutta, joo. En no, tiedä, onko järkevää ostaa sitä. No mä en nyt tiedä, mä en nyt tiedä mitä sä pyörit siellä, jotta sun kannattaa kohta pyöriä sieltä ikään kuin vittuun tai sä jäät sinne. Niin se oli tossa siis, ei vittu, se on, joo en mä kerkeä enää sinne. Mitä? Enemmi droppi. Jostain, mutta en tiedä mistä. Alue tulee. Joo, tulee. Mä kerkeen noita tolaa. Tuolla. Joo. Okei. Okay. Tää on strongholdia. Joo, ei pääse sinne sisään. Ei pääse, ei. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Tuossa on buy station, siitä saa ammuttua. Tai ostettua se panilaatikko. Itse asiassa aseen saisi ostettua. Joo. Mutta mikä siellä ammuskelo on? Onko se siellä vai jossain? Siellä on joku sniperi tuolla vissiin. Mitä toki tuolla? Onko se 180 sautis? Vai? Joku paukutti äsken, joo. Joo. Ei siellä, kyllä, ei siellä kyllä näy ketään. Joo. Ei tule! Meni buy stationille. No niin. Tuu sinne kans. Vittu missä se on? Minne vittu sä lähetti? Se on täällä jossain. Ui vittu minne? Se oli tässä näin. Hyvä tiimoit, hyvä. Joo. Sä olet tää PlayStationin takana. Jaa. Miks mä en saa tota... sen pleittiin tosta... tätä hommaa tästä. No joo. Hei, saako tästä PlayStationin? Hei! Hei, varokaa, tulee! Kuoli. Oi, team vibe. Hyvä. Mä haluan nostaa se... Miksei tää vitun PlayStationi toimi? Ei toimi. Vittu. Ei sun pitää... Joo, tuu tähän, seisoo tässä. Se pitää vähän, tässä missä mä seisoin äsken ja äsken toimi mulla. Mitä vittua? Mä haluan ostaa sen kolmen pleitin systeemin. Mulla ei oo rahaa sieltä. Ei, mutta mulla on se. Mitä helvetti? Eikö mä löytäisin sen jo? Edessä ostettiin kaveri tuolla. Siis jossain tuolla vitun kaukana. Ai vittu, toi kaasu tulee noin lujaa. Okei. Ai vittu, joo, niin tulee. Joo, se vähän riippuu, että miten pitkä matka siinä on, että jos se joutuu kiri pitempään matkaan se kaasu, niin tulee nopeampaa sitten. Joo, kun me ollaan täällä ihan reunalla, niin joo.
Voi vittu mikä paikka uida yli. Sukeltaa. Niin joo, aivan. Esin sen kummanpa. Meillä on matkaa muuten. Vittu, aivan vitusti. Tässä on... Öi! Tulee jostain kutien tiemistä. Kräkätty. Se on tuolla katolla. Ai takanakin, vittu. Puoli. Joo, se tipahti vissi. Tippu. Tipahti joo. En tiedä onko muita. Siellä katolla oli yksi. Mutta kun vittu toi alue tulee. Joo, tulee joo. Joo, pakko mennä. Ai vittu. Joo. Tuossa meidän vasemmalla. Yksi tiimi on meidän vasemmalla. Niin on. No hätä, no hätä. Yritetään juosta siihen vuoren päälle ja ottaa koppi niistä. Joo, kyllä. Ne kuolee tähän. Vittu, kun emme päästä siihen vuoren päälle, muuten meni se ihan hyvin. Tuolla. Oi saatana! Tulee panosta ihan vitusti. Mutta ei se tuu selviämään. Se menee kyllä tuulla vielä. Hiihtää aika lujaakin. Ajaa. Mutta en tiedä. Vittu, jos joku sniper tässä ollaan tuhon tuumit. Näet se jos. Nään tossa. Oi saatana, nyt vie vittu alue meikäläistä vielä. Joo, ei muuta kuin aika lujaakin. Ei vittu, ei alue vie mut. Ei voi vielä. Ei vie. Meidän yläpuolella sitten vasemmalla on yksi tiimi. Mä olin menossa sinne, mutta ne huomas mut ja mä pakitin heti vittu. Joo. Sitten me ollaan paskas paikas. Nyt ollaan sitten kyllä ihan paskas paikas. Tää aivan odotetaan. No vaatteet. Ei tässä ole nyt mitään hätää vielä sillai. Meillä on kuitenkin tästä reitit, me päästään tästä ylös, jos tarve vaatii. Joo, tää on vähän fiasko oloinen tilanne, mutta... Odotetaan vaan rauhassa. Kaikki katto vähän eri suuntiin, niin... Joo. Me päästään tuosta jostain enemmän. Kyllä. Tästäkin pääsis kyllä, mutta kun mä uskalta mennä, kun nuo on yläpuolella. Ammutaan sen ylhäällä. No. Joo, kun on siinä meidän yläpuolella. Nyt tippuu hostaali jonnekin. Pian tulemaan. Yskitähän meidän päällä, yskitä. Joo. No siellä. Ne joutuu siitä pian hyppäämään. Kyllä. Saadaan suola tänne ilmaan. 15 sekunnin päästä 10. Joudutaan lähteä aika lailla. Täytyy odottaa varmaan ehkä, että... Tai en tiedä. Ei, älä roppe et yritä et sieltä, että sä pääsis sieltä. Et ne tulee. Mennään silleen hitaasti. Ei juosta. Kattokaa te eteenpäin. Täällä mä katon eteenpäin ja kattokaa te ylös. Nyt täytyy sanoa, paikka. Että nyt on syke ylhäällä, tuolla. Hyvä. Team wipe. Hyvä. 5 tiimiä. Vittu. Mortar strike inbound now. Minne sä laitit mortari? Tuohon. Oh. Mun naama eteen. No vittu vahinko. Oh. Mulle tulee tää vittu grafiikka pukee. Joo, nyt maakin mennään. Ilmoitin, että me tullaan täältä. Joo. Ai saatana. Mihin se on? Käy Steve. Vasemmalla. Mä laitan airstrikein, mutta ei saa auta. Se airstrike. Se tuli ei, siihen. Ei, tappaa niin. Mitä vittu? Vittu, tapas se! Ei, ei tullu vittu kun... Se, mä en saanut tape. Joo, sanotaan näin, et... Airstrike tärisytti, mutta mun tähtäin niin vitusti, kun saanut tapettua ketään niistä äijistä. Se meni vähän pituiksi tossa, mutta ei se mitään.
Ei se toiseksi. Joo. Joo, mulla rupes se tähtään tärräämään, mulla oli se äijä. Tai no, oli se useampi äijä varmasti, mutta siinä oli... Etten ois saanut silti niitä, vaikka ei ois ollutkaan sitä tärräämistä. Ai saatana. Ai, perkele. 20 tonnia. Joo, mulla oli vaan 18 500, 4 tappoa siinä. No niin. Let's fuck boys. Let's fuck. Let's fuck. Nyt on niinku semmonen meininki, että nyt ottaa vihollinen niinku sinne kuuluisaa. Aika lailla. Airport. Meillä onkohan Lersinen tätä muuta. Tällä vieressä on. Se kaartaa oikealle päin. Meni tonne rakennukseen. Tää vittu, tää näyttää aivan perselle tää peli nyt taas. Tää pukaa ihan vitusti nää grafiikat tässä. Enemy base holding high value equipment have been located. Secure all contents. Equip. Miina kanssa. Täällä on pojat tavaraa aivan vitusti. Enemy UAV active. Kyllä tavaraa. Siellä oli kyllä niinku... oikeasti tavaraa. Jaha, rompi on. Haunted. Mm-hmm. Missä sitä kamaa oli? Vai onks teillä? Niin Roppeko on Haunted? Joo. Ei tässä niin ei tässä lähellä kyllä ketään. Ei. Niin toi safecrackerin tehtävä, niin on se vielä voimassa joo. On joo. Joo. Mä menen tohon vikalle ihan riskillä. Joo, mitenkäs vittu tuonne yläkertaan pääsee? Mitä vittua? Mä pamautan ton vikan se. Aa, ammutaan. Joo. Jostakin. Joo, no. Tää on tuota niin, siellä on vaan nekin paska, saatana. Lentoasemalla siihen. Koska mun huntti lähenee koko ajan. Tuolla. Joo, on täällä. Enemy down. Missä? Tuolla. Pärjättekö te? Saikko. Ei, se on vielä hengissä. Kauemmaks? Lähti kauemmas, niin. Joo. Se on kyllä perseestä, että ammut sniperilla päähän, niin vittu se on vain downi. Et sä voit ampua vaikka samasta taistelusta. Ei tuolla, ui saatana! Ui saatana! Mistä se ampusta? En tiedä mistä ampuu, mutta... Mulla on sillalla. Mä yritän kiertää johonkin. Tuu tähän talon taakse. Joo, niin. Mä yritän tulla siis. Nyt ampuu mua ihan just. Ei vittu ja uudestansa. Pääsit tänne sisään nyt. Pääsen. Let's get you back in action. Mut lähti suojat kans siteltä. Joo, mahtavaa. Rupesin näkemään se sniperskooppeen siitä. No siinä, ai saatana, vittu. On siellä yläkerrassa. On siellä sillalla. Minä sä näet sen sillan?
En vittis oikein saa. Niin siellä onkin se sniperi. Oi vittu. Vittu. No siellä. Vittu, mitä vittu, että se voi jää satana kiinni jäädä. Mitä lähellä ne nyt on? No ne on siinä tuossa pihassa. Ai vittu, ne ampu muutta alas. Ei jumalauta. Ei saatana mitään puolesta taas. Downi. Joo. Yhden mä sain downiin kans, mutta en tiedä sitten mikä. Jos pääst noust... Eiku ai roppi on tää mun kanssa samassa paikassa. Joo ei, se sai mut siitä ikkunasta. Mä sain yhden downin, mutta se kerkee varmaan nostaa. En mä tiedä, onko tästä kaksi tiimiä. Ei, ne on varmaan ne samat siinä. Ottaako te OK? Joo, ei mä ollaan mikä down. Ai, totta downis. Joo. Vittu, mä tuolla vaan ammuskelen tuolla pihalla noita. Don't make this a habit, yeah? Ylös. Mä laitan miinan tänne sitten. No niin, maakin pitää mä korjaan roppe. Joo. I'm good. Go. No niin. Kyllä pleittei yhdellä. Vittu. Hyvä miina. Ei. Ei tuelu tarkoitus. Tää on... Tuliko ne siitä? Joo. Vissiin kuoli siihen miinaan yks. Ei kai kukaan. Tule vaan ylös. Tai kattokaa jo sinne katolle kanssa. Joo, mä katton sinne päin. Ne nostaa kaveria. Vittu. Ei uskalta mennä viimeistämään. Joo. Ne nosti kaveri, mä kuulin kun... Tossing a decoy! Throwing Semtex! Mutta missä vitus ne on? Ai tulee ylös! Vittu! Mistä päin? Portaista. Yhden sain. Team vibe. Hyvä. Team vibe. Huu. Jumalauta. Hyvä maaki. Saatana. Maaki pääsi pehmosia poikoja hoitelemaan. Joo, en mä sä... Mä tapoin vaan yhden niistä. Joo. Mä saisin toisen. Joo. Se olisi ihan hyvä. Roppe vei vissiin aika isolla ja rahaa. Joo, siis mä oon kerennyt aikaisemmin jo. Joo. Mitä vittua? Helvetti. Harppiitis ei näy ketään. Mikä siihen räjähti oikein? Jaa. Onko harppiitis mitään? Mä tartten ammoa. Mä sitten mä ajattelin, että mennään ostamaan sen. Nyt mennään ostamaan omat ammoa. Pleittejä. Niin, pleittejäkin vois ostaa, tottakai. Mä sanon tuon se kauppi. Onks siellä pleittejä? Täällä on ihan vitusti täällä. Harpit sensori. Nyt vittu, jos se saa pleittejä tästä näin, niin mä en saa mistään niitä. No tässä on ihan vitusti niitä. Joo, tässäkin on pleittejä. Ja rahaa. Oletko huomannut, niin tää on hauska tää ukko, kun se ei nouki automaattisesti niinku jotain 50 tai 100. Mut sitten jos ottaa joku 500, niin sit sen se noukkii automaattisesti. Ah, siinä on semmonen vai se? En mä oo itse... Joo. Mun mielestä aika hölmö systeemi, mutta... Niin, joo. Se pitää pikkurahoja jaksa noukkii. Ei, nyt pitää vitun pikkurahoja viitti. Niin, ei mitään chainsia. Missä, mitä vittu? Näissä ei niinku lue, että olisi niinku mitään niinku kiinni näissä aseissa. No on niiskin. Ei oo mitään, siis ei oo mitään kiinni näissä. Hei! Mä ostin revive-pistoolin. Siinä on ammunition boxi tossa. On tässä kiinni. Tää on just se, mikä voi olla. On. Vittu, mä otin väärän M4. Toivottavasti tää on se oikea M4. Mikä mulla nyt oli tossa laitettu. Tässä on ainakin 5 palikkaa kiinni ja... Hei, jätkät, meillä tuli oikeesti kiirus. Jotta mentäisikö jo? Joo, mennään joo. Mulla jäi satane kiinni siitä, että mä olisin saanut sen toisenkin aseen. Roppe sai vissiin kummatkin aseet. Mennään noin. Niin, tai se on se bensiskin taitaa olla jo turvaa.
Mennään siihen samaan rakennukseen, missä oltiin siellä. Se voi olla, mennään siihen. Kaikki katolle. Mennäänkö me possujunas katolle? Kyllä. Eikö se ole kaikista paras, joku pääsee vetää LMG:llä suoraan perseessä? Vihollisen UAV totta kai pyörii tässä. Totta kai. Eikä ole ghostia tietenkään. Kiitos, että näyttää 22. Inhottavaa, kun tässä joutuu kattoo niinku itse silloin, ettei pysty maata vaan katolla ja kattoo ympäristöä, että missä on jengi. Siellä on muuten äijä. Mä menen täältä katolta. Kaksi kräkätty. Joo. Joo, en mä osu tällä noin pitkälle. En vitti edes. Downi. Joo, se on vaan ne nostaa sen sieltä. Sä et pysty viimeistellä sitä mitenkään. No mut se on hauskaa ampua vaan sinne. No se on totta kyllä, sait sen downiksi. Sait siinä oikeesti tapon määrän damakeet. Niin. Meneehän sieltä pleitteen, kun se joutuu laittamaan. Kräkätty. Ampu shroppekin. Okay. Minne sä ammut? Sitten tossa toisella katolla on. Vaikee tänä... Mä osuin siihen! Gas is new safe zone located. Nyt tulee lähtö pian meille. Siellä on... Mä menen tähän kämpä toiselle puolelle, ne ampuu varmaan kohta kans tänne päin. Juu, ampuvat koko ajan. Voi vittu oikeesti. Lähemme tuohon talohon, mihin on tääkin. Mieluummin sitä, kun salattiin vai miten se meni? Tulee muuten selkää sieltä, tai sieltä mistä tultiin, niin sieltä tuli... Täällä on, täällä on. Mennään seuraavaan talon, siellä on täys tiimi siinä. Okei. Okay. No. Täällä on tapettu porukkaakin. Ei huomannut meitä. Kyllä mua ammuttiin ihan selkeästi. Ja menee edes 12 metriä menee edes. 3 metriä se menee yläpuolella. Joo. Ja kulakki on kiinni. Miks sun roikkuu tosta sun vitun haarojen välistä tos sun M4? Se on varmaan selässä siinä. Ihan kuin olisi vitu iso slangi tolla kaverilla, tai tommonen niinku, iso kyrpä. Roikkuu vittu maassa asti. Sillä on kunnon slaikka. Slaikka. Joo, menee vittu maastakin läpi, kun tos vähän kyykki. Sori tästä. Ei vitsi. Tiukka tilanne ja mä kattelen vähän jotain ropea asetta. Tai siis slaikkaa. Safe zone relocated. You made the top 25. Nicely done. Pidän kattoo, tuleeks tuolta takaa joku, vai meneeks me? En mä ainakaan nyt huomannu. Mä katoin kyllä, mutta en mä huomannu ketään. Joo. Alue sen kun pienen on. Mennään tuonne. Tuulee näin tuolla vaan ketään ainakaan. Okei. Se ei kukaan huomaa meitä. Joo, en mä ainakaan nähny siellä ketään. Mä sinne ensimmäisenä sniperilla zoomaile. Mua ammuta. Mistä? Aha. Mä oon tässä vähän taaempana, kun mä tulin tosta vähän eri reittiin. Pääsekö tästä ylös edes? Voi vittu, ei pääse. Pääseks sä maakin tulemaan sieltä? No, en tiedä. Sun on pakko päästä. Move to the safe zone. Ampuu edelleen. Joo, kyllä. Tuolla on jotenkin näkö liikettä. Ei osu, saatana, paskia. Siihen toiselle puolelle. Joo, tuolta meidän selästä tulee sitten joku ukko. Aha.
Se joka ampuu mua, niin se tulee ihan varmasti sieltä ylös. Mut en tiedä mistä suunnasta tulee sieltä sitten, että... Se koetti ainakin ampua tossa. Pannaan sinne... Mortarit. No niin pojat, viimeistä viedään. Niin, viedään. Tuolla. Joo, tuolla toisella puolella jokea. Tai mikä ei jokea, mutta... Tuolla. Selvittää. Tuollakin on. Katsotaan vähän takaa. Ei vittu, nyt osu muuhun. Oi vittu! Oi vittu! Mä yritän pistää self-revivin. Tuu tänne! No joo joo joo, älä tuu tähän nyt! Oi vittu! Nyt mä olen tässä nurkalla. Ei, vittu kuolin. Hei, maakin tulee. Vittu. Makaa tuolla pusikossa. Joo. Se ei kuollu. Ja vittu se meni, se makaa tuolla. Enemy movement. Nyt se joutuu tulemaan. Gas is inbound. Marking new safe zones. Täällä on yskien puukko mun luon. Tässä pitää läpäällä, mutta se on yksi ajatuksena. Kyllä se roppe kaasu syö, ei sun tarvitse peliä tässä. Toi tiimi mun takaa! Ei vittu, sillä oli useampi ukko. Vittu ne selvissä. Jos susta roppi jotakin tuloa, se tulee oikealta puolelta sua. Anta, tappa toissa. Mene. Hyvä. Jumalauta! Kyllä! Vittu! Sanotaan näin, että meikäläiset ei ole tossa matissa paljon hyötyä, mutta hyvä voitto. Kaikki oli kun hengis melkein loppuun. Melkein loppuun asti. Jätseni jää, Erhi, hyvä klutsi roppi. Saatana, vittu sydän pamppasi jo vitusti. Tää oli ihan hyvä, että sä odotit silleen, että se menee sinne aluetta. No joo, mä ajattelin joo. Parempi odottaa. Oi vittu, ai vittu mikä. Saatana. Oi saatana. Erittäin jeba. Tää oli kova juttu. Oi vittu. Ei huono. Oi vittu. Siinä on menehtyneiden nimi siinä taas. Niin on. Niitten muistolle. 22 tonnia. Niin. Ai saatana. Tämä Roben adrenalin ryöpyt on mukava kuulla. Niin vitun monen tuhina kuuluu. Oikein niin kuin tiedän, että onko se siili vai mies. Oi vittu. Kyllä juurikin näin.